tiiä. Noniin. Mitä tässä tehdään? Laita pään alas. Ja sit kätet sinne viereen. Siis kävee vähän keskemmällä. Tässä on selkää ainakin tarpeeksi. Kiitos. Se on ilkoista kiinni. Ai, no tuu siihen sun... Mihin helvetin pisaraa? Anna sun perseen päälle. Mä oon vähän tota... Miksi minä tää tuun? Hila pesi tästä tänne päin. Toinen käsi.